Moikka ja tervetuloa mukaan mun tiistaipäivään ja päivään numero 2, kun me iskän kanssa tehdään tätä meidän vessaa täysin uusiksi. Ai niin, tänhän mä oon noihin hio. Nyt sitten seuraava operazioni voisi olla se, että mä vähän siivoon täällä, niin mukavampi tehdä töitä, kun löytää tavarat ja ei kompastu näihin. Joo, ainakin. Arvasit sen täällä jo työn touhussa. Siivouksen jälkeen seuraavaksi maalaamaan. Aloitin tällä Rustan tundralla, mutta totesin yhden veon jälkeen, että ei, ja vaihoin siihen harmaaseen, mitä laitoin työhuoneeseenkin, ja tää näyttää paljon paremmalta. Että tulee hieno. Tämä saa jäädä täällä kuivumaan. Nyt lähdetään kattoo pöytätasoa. Tämä vanha taso oli just sopivan kokoinen, niin otettiin siitä mitat ja mentiin puiloon, ja sieltä mä ostin tommosen liimapuulevyn palan. Se oli 60x100, ja sitten ostin myös jäähdytinnestettä, mitä iskä sitten lisäsi tonne Aldeen. Sitten vähän ilimattiin tuolta vessan patterista ja tuli hyvä. Ei enää pulputa eikä lorise. Seuraavaksi mä maalaan tämän katon toisen kerran. Tästä tulee hyvä. Ja toisen maalauskerran jälkeen näyttää tältä. Tää näyttää ihan hyvältä. Mä jätän vielä noin maalivärkit tohon, koska voi olla, että mä maalaan tän vielä 3. kerran. Melkoista menemistä ja tekemistä nyt vaikuttaisi tämäkin päivä olevan. Vähän semmonen niinku tämmönen olo itsellä. Iskä lähti kotia syömään, se otti sen liimapuulevyyn ja meinaa sahata sen nyt siihen malliin, mikä se vanha pöytätasokin oli. Ja mä kävin syömässä, söin eilistä pasta carbonaaraa ja salaattia. Kävin tiputtaan vaunusta lämmöt vähän pienemmälle ja nyt menen hakeen ruokakauppatilauksen. Keittiö siivottu, kahvi kädessä ja iskä näkyy just tulevan vaunuun, niin mennään kattoon, se on leikannut nyt sen levyn. Pieneen vessaan pieni taso. Tästä tulee hieno. Tuossa vähän tuumailtiin, että mitenköhän tuon säilytystilan tekee tuohon tason alle sitten, plus pitää jotenkin nuo putket saada tuolta piiloon, mutta eiköhän tuokin tässä matka-aikana valakene. Sitten alettiin tapetointihommiin. Iskä kyllä vähän tuumasi, että ei hän ajatellut, että me ihan nyt vielä tapetoja, mutta ei tässä nyt joua oottaa. Mutta kun tapettia sein. Miten me maalataan tää yläreunan mukaan tämä? Joo, laita vaan. Saat käsiä tuolta alalta kiinni. Se on todella hyvä. Ai että. Voiko näyttää hyvältä? Heti vamma. Niin. Minä se tuokin muuten sementuu. Jos mä tuun pitämään sitä, niin sä pujotat. Tai mä pujotan. Ei kun sä pujotat. Sä teet kaiken, mä vaan kahtoon ja kuvaan. Häh? Kato, mä tänne mun tukkaan. Pari tuntia iskän kanssa väkerretty ja täällä on melkein koko vessa tapetoitu. Siis kattokaa miten hieno. Vitsi kun tulee hieno. Wow. Toi ja tosta pikkupätkä vielä tehtävänä ja tuumasin tuossa, että kyllähän sen tännillä aikana tapetoin.
Minä kannan korteni kekoon tähän ruoanlaittoon. Pistää ranskalaisen airfryeri. Olipa nää isoja. Olipa isoja, kahtakaa miten paksuja, sormenpaksuisia. Laitanko mä nää tulee nyt jo niinkö? Isompi maali. Joo niin onkin, tää on ihan... Ei pitäis käydä... Missähän niitä myyä niitä isompia maaleja? Pitääköhän ne tilata? Vappuaaton päivällinen oli Petrin tekemät hampurilaiset, sitten siinä oli karamellisoitua punasipulia, pekonia, pihviä ja sitten täällä oli näitä sormenpaksuisia ranskalaisia. Tää oli taas ihan taivaallisen hyvän makuusta. Voi nam, nam, nam. Nyt on kaikki seinät tapetoitu ja tästä tuli ihan todella hieno. Mä oon niin tyytyväinen tähän. Tää tapetti oli ihan nappivalinta tänne vessaan. Ja siis toi katon väri, ai, mä oon niin tyytyväinen. Kello on 7:20 ja nyt mä nostan jalat ylös. Siis 2 päivän projekti saa ja vaunuvessa tyhjäksi, katto maalattua ja seinät tapetoitua. Nyt se on sitä vaille tapetointi valaamis, että terävällä veihteellä vaan sitten kun ne on kuivunut, niin muutamasta kohdasta pitää vaan silipasta palaat pois. Keskiviikkona en kuvannut juuri mitään. Me vietettiin puolet päivästä Nellankaan jalkapallohallilla. Sieltä kun tultiin kotia, niin syötiin. Petri grillas ja sitten paisto munkkeja. Oli hyviä. Mä otin pienet päikkärit tuossa kulmasohvalla auringossa. Ai että oli ihanaa. Äiti ja iskä kävi kahvilla ja sen jälkeen mulla olikin jo semmoinen olo, että jaha, no sitä voisi jotakin tehdä. Olin jo päättänyt, että nämä muoviset yläkaapit ei enää asuntovaunuun mene takaisin, mutta kun meillä oli varastossa semmoista muoville sopivaa primeria, niin mä ajattelin, että mä en häviä mitään, jos mä kokeilen. Mä ensin puhistin noitolla toisella suihkeella ja sit mä laitoin ton primerin ja sit seuraavassa vlogissa näette, kun yritän maalata nämä mattavalkoisella spraymaalilla. Jos niistä tulee hyvät, niin ne pääsee takaisin asuntovaunuun. Käsi pystyy, kuka ajatteli edellistä klippiä kattoessaan, että olisi irrottanut nuo ovet ja ne reunat niistä hyllyistä. Yritin, mutta ne ei nätisti siitä lähtenyt. Jos mä olisin ottanut ne irti, no se yksi reuna lähti irti ihan nätisti, mutta jos mä olisin yrittänyt ottaa ne irti, niin se olisi mennyt rikki ja mä en olisi enää saanut niitä siihen takaisin. Niin mä ajattelin, että mä yritän nyt maalata tälleen kokonaisuutena nämä hyllyt. Jos niistä tulee hyvännäköiset, niin ne pääsee takaisin asuntovaunuun, mutta jos ei niistä tuu, niin sitten minä aion toteuttaa plan B:n. Mä oon kyllä edelleenkin vähän 2 vaiheilla, vaikka mä en oo maala. Mä ajattelin, että mä maalaan ne ja sit mä mallaan niitä sinne, että miltä ne näyttää. Mutta mä haluaisin oikeastaan niin ostaa Ikeasta näitä maustehyllyjä. Mä oon nähnyt, että ihmiset on käyttänyt näitä asuntovaunuissa. Näitä maustehyllyjä 2 kappaletta, laittaa ne sinne takaseinälle. Sitten sinne sais purkkeja ja purnukoita. Mä ajattelin, että mä nyt koitan. Mä yritän noita yläkaappeja. Jos ne näyttää hyvältä, kun mä oon ne maalannut, ja jos ne näyttää hyvältä sit siellä, kun mä mallaan niitä sinne ylös, niin sit mä pistän ne. Jos ei, niin sit mä ostan nämä maustehyllyt. Asuntovaunun vessa on siis edelleen vaiheessa, mutta sanotaanko näin, että se on erittäin hyvällä mallilla nyt, kun siellä on tapetit seinässä. Nyt ei puutuko loput. Kiitos todella paljon, kun sä katsoit tämän vlogin. Huomenna sitten katsotaan, että onnistuuko noi kaappien maalaamiset.
Nähdään huomenna. Moikka!